Tätä linnaa ovat vuosisatoja hallinneet hirmuotteellaan ilkeät vampyyrit sonsaat, Dukkulan kreivit. Legenda kertoo, että nämä siinekkäät voidaan tuhota sydämen osuneella puuseipällä, tai jos niihin osuu auringon säde. Nämäkään eivät välttämättä tehoa, sillä heidät voidaan virvoittaa henkiin salaisen rituaalin keinoin, mikä voidaan suorittaa vain kerran vuosisadassa, kun kuu on vesimiehen tähtikuviossa. Siipi vertaa. Tulee heti. Viime kertaisin yritys ei kuitenkaan sujunut aivan suunnitelmien mukaan. Taikalinnan vuoristossa, tuolla Transilvaniassa, siellä hauska ankka pitää hoviaan. Dukkula. Monta yllätystä saat, kun lähdet häntä seuraamaan. Sinut iskaksi saattaa kiipeliin. Dukkula. Ne mies joskus peleilee, soittelee ja hyppelee. Teidän ystävänne siis on Dukkula. Kreivit Dukkula.